No, vain tästäkin tota noin. Mä kyllä tota noin tai tota tonne YouTubeen lähettää. En mä tiedä hyvä, että mulla on niin liukkaat noin tietokoneen näppäimet. Tää on vähän tällaista osittain käsin syömistä. Täältä hyvää lientä ja kanaa. Mm. No hautattaa hyvää. Perkele, kun ei yhtään kaljaakaan. Mä nyt tuonne pihalle, siellä on aika hyvä keli vielä. Pitäis muistaa siellä teksiä. Kävisin halailemassa magnaa. Mm. Täältä tätä lientä sekaan. Vittu, ne on hyviä täyttäviä. Ja erittäin proteiinipitoisia. Jaa. Nyt on videota latautumassa. YouTube. Mä en oo vieläkään saanut sitä uutta kameraa. Toivottavasti se edes maanantaina tulisi. Mitä vittu? Mitä kiire on? Mikään. Mä en sormilla sitten, kun kohta rupeaa sormin syömään, niin hyvä näpötellä tietokonetta, niin tulee niin kirkkaat näppäimet. Kuole kana. Tässä on tää yksi jutska, mitä en vitsi syö. Törkeet touhuu. No tälleen ne kanakoivat on vaan syötävä, ei sille mitään voi. Tää on helvetin hyvä. Lähesty polvilumpio. Irti patteltu sinne tuo haarukka väliin. Joo. Voi voi, ei täskään haarukka. Yksi lihas. Olen näissä häkkikanoissa paljon lihaksia noihin jalkoihin tulee. Tää on hyvä on. Ei vittu, kyllä mä lähden vielä tänään satana ulos. Kävelin vaikka ihan huvikseen jonnekin ja takaisin. Voi vittuuda jänteitä. Varmaan herkullista nähtävää. Ai niin, mulla oli tossa noin tilauksessa, piti justiinsa tilata siihen uuteen kameraan ne toi jalusta. Sellainen kolmijalkainen. Nyt saa pitkiä valotusaikoja heilumatta. Kun siinä on niin valtavat zoomit. Nää syötäviä, oh. Tos törrättää sellainen satanan piikki, että olen peto.
sinne perkele tullut tänään taloyhtiön hallituksen jäsen tänne. Jos mulla olisi paremmassa kunnossa jalat ja selkä, niin kantaisin heti sinne Mandavart tuota. Alarapusta tuota noin pihalle. Tällä on sitten hyvä rasvata teet kalsaneita. Oho, syvät vuon. Naks. Eiku enemmän.